On 7. päivä syyskuuta 17. ja olemme täällä Saksassa Edenbergissä. Tämä on semmoinen vanha hotelli, 500 vuotta toiminut. Ja tämmöinen jyrkkä vuoren rinne on tässä hotellin edessä. Tämä on kerta kaikkiaan idyllinen pikkukylä. Tässä on joki, joka virtaa, ja tuolla joen toisella puolella on 500 metriä korkea vuori, jonka päällä on linnoitus. Rauniot vain. Ja sinne on väki vaikeina aikoina mennyt piiloon. Täällä on vanhaa rakennuskantaa ja tosi kaunista. Me asumme 3. kerroksessa. Tässä on meidän porukkaa. Osa meidän porukasta näköjään menee majoittumaan tuohon viereiseen hotelliin. Me saamme majoittua tähän idylliseen vanhaan hotelliin.